Kuten te varmasti tiedättekin, Disney on aika käsittämättömän iso juttu tällä maapallolla. Tarkemmin ottaen, jopa maailman 8:nneksi arvokkain brändi, johon jokaisella meillä on jonkinlainen side. On se sitten esimerkiksi lapsuuteen kantava side nostalgisiin animaatioleffoihin, tai kenties viha siihen, miten Disney on pilannut osan sarjoista, johon ne on myöhemmin hankkineet oikeudet, tai kenties sä luet tälläkin hetkellä videota katsellessa samalla vaikkapa Akuankka-lehteä. Ja koko tämän jättiläismedia- ja viihdeteollisuusyhtiön keulakuva on tässä. Kaikille tuttu Mikki Hiiri. Vanha kunnon Mikki Hiiri. Koko maapallon tuntema maskotti sekä Disneyn keulakuva, mutta mä kuitenkin uskaltaisin väittää, että etenkin meillä täällä Suomessa kautta ylipäätään Euroopassa se todellinen maskotti Disneyltä on Akuankka. Akuankka on ainakin mun mielestäni ylivoimaisesti se parempi ja pidettävämpi hahmo, ja tässä videossa me käsitellään juuri sitä. Ensinnäkin on huomautettava, että on hyvin ymmärrettävää, miksi nimenomaan Mikki Hiiri on Disneyn pääkasvot. Mikki on rehti, reipas ja iloinen, kaikin puolin sellainen pidettävä kaveri, ja Mikin hyvä tuulisuus yhdistetäänkin alitajuntaisesti myös Disneyn brändiin, jolloin myös Disneyn sä näet huomattavasti pidettävämpänä. Kun taas vastaavasti Akuankka, no se on tuittupää, kovan onnen kaveri, jonka elämä on täynnä kurjia sattumuksia ja päätöntämenoa. Ei ihme siis, että Disney tässä asiassa kääntyy Mikin puoleen. On kuitenkin sanottava, että jos näitä kahta hahmoa lähdetään vertailemaan toisiinsa, niin huomattavasti useampi meistä pystyy kuitenkin samaistua Akuankkaan. Se on niin tavallinen. Se kohtaa elämässään tuon tuosta sellaisia arjen ongelmia, jotka meille kaikille on tuttuja. Vaikka elämässä olisi välillä kuinka vaikeaa ja elämä suorastaan potkii meitä päähän, Aku on näyttänyt meille, että silloinkin on vaan noustava takaisin ylös kintuilleen ja pyrittävä tekemään huomisesta parempi. Voisiko jopa sanoa, että Aku tuntuu niin kuin se olisi meidän tavallisten ihmisten kanssa samalla tasolla, ja sen vuoksi me koetaan paljon enemmän yhteyttä siihen. Lisäksi, kyllähän tuossa hahmossa on paljon ominaisuuksia, jotka vähän myös muistuttaa sellaista stereotypista suomalaista. Sitten taas on Mikki Hiiri. Mikkiä on aina kuvattu huomattavasti täydellisempänä kaverina, joka on ystävällinen ja suosittu, lähes täydellinen asiassa kuin asiassa. Mitä ikinä se tekenkään, Mikki on aina ärsyttävän täydellinen. Ja tästä itse asiassa Disneykin on tehnyt paljon huumoria. Esimerkiksi House in the Mouseissa yksi jakso on omistettu siihen, miten Aku koko ajan marmattaa siitä, miten Mikki on kaikkien suosiossa ja parempi kaikessa. Ja se on musta vaan hauska. What's wrong, Donald? Everybody loves Mickey. What's wrong with that? Ja sitten taas uutukaisissa Mikki-animaatioissa ollaan tehty jakso, missä Aku vaihtaa Mikin kanssa ruumiita keskenään. Elikkä Aku pääsee olemaan Mikin kropassa. Ja viimeinkin Aku pääsee nauttimaan sitä samaa suosiota, mitä Mikki saa osakseen. Mutta lopulta Akulla menee vaan hermo siihen, että kaikki antaa kokoiselle huomiota ja kiitoksia. Ja se ei tunnukaan yhtään Akun tyyppiseltä elämältä. Joten se alkaakin katumaan sitä, minkä takia me vaihdettiin kroppia. Siinä missä Mikki on suorastaan ärsyttävän täydellinen, meidän pitää kuitenkin pystyä nostamaan hattua, sillä Mikillä on mielenkiintoinen historia, ihan kuten Akullakin, ja erityisesti vanhat Mikki-animaatiot, ne on aivan ehtoja klassikoita. Nuo animaatiot on varmasti inspiroineet useita ja tehneet aikanaan jättimäisen vaikutuksen ihmisiin. Useissa Mikki-animaatiossa kokeillaan rohkeasti uusia ideoita ja löydetään tajunnan räjäyttäviä tapoja yllättää ihmiset. Ne on ehtaa taidetta, neroutta suorastaan. Mutta itsessään Mikin luonnetta ei olla ikinä lähdetty kovin voimakkaasti rakentamaan mielenkiintoiseksi. Se tuntuu vähän jumahtaneen paikalleen. Mutta toisaalta ehkä se on myöskin se keulamaskotin kirous. Koittaa ikään kuin pitää se aina sellaisena aika tasapainoisessa tilanteessa. Kuinka paljon yhdelle maailman isoimmista ikoneista me uskalletaan tehdä minkälaista kunnon backstorya ja hahmokehitystä? Se on aika iso riski. Sen sijaan Akuankan ympärille on lähtenyt kehittymään äärimmäisen kiehtova sekä mielenkiintoinen universumi. Mielettömän värikäs hahmokaarti, täynnä todella muistettavia persoonia. Roope Ankka, Tupu Hupu ja Lupu, Hannu Hanhi, Pelle Peloton, Milla Magia! Näitä voisi luetella ulkomuistista vaikka millä mitalla. Ankkalinnasta onkin kehittynyt kiehtova alusta useille tarinoille, joita usein tähdittää se arjen sankari, Akuankka.
Vuosien mittaan Aquaa on uskallettu käyttää tarinoissa monella eri tapaa, niin TV-ohjelmien kuin sarjakuvienkin muodossa, ja tuo hahmo on hiljalleen kehittynyt todella moniulotteiseksi hahmoksi. Pakko antaa Aqualle myös valtavat respektit, miettikää, se saa joka toinen viikko töistä potkut, ja sen jälkeen se saman tien hakee uusiin töihin, yleensä myös saaden paikan, samalla kun se koittaa kasvattaa sen kolmea sisarenpoikansa, Tupua, Hupua ja Lupua, myöskin ylläpitää sen vähän välillä epäterveellisen näköistä parisuhdetta Iinesankan kanssa, ja ylipäätään Aku pyrkii pitämään todella hyvää huolta kaikista sen läheisistä ihmisistä, tai sankoista. Ja Aquankkahan ei suinkaan ole pelkästään se arjen sankari, vaan myös äärimmäisen paljon maailmaa nähnyt seikkailija. Tosin Aku ei välttämättä aina ollut se kaikista eniten seikkailusta nauttinut kaveri, vaan enemmänkin seikkailun intoinen aarteenmetsästäjä Roope Ankka on sitä repinyt mukaan paikasta toiseen. Ja Aku on yleensä mukana vain pitämässä silmällä läheisiään ja valittamassa kaikista epämukavuuksista. Sen kiukkuisen ja äkkipikaisen Akun sisällä kuitenkin sykkii valtavan suuri ja lämmin sydän, joka välittää todella kovasti sen perheestään. Vaikka Aku onkin Mikkiin verrattuna täysi luuseri, Aku ei koskaan anna periksi. Akun epätäydellisyys tekee meille tavallisille ihmisille siitä nimenomaan täydellisen. Yksi Aquankan isoimpia nerouksia onkin se, että kun me nauretaan sen arjen ongelmille ja mietteille, me itse asiassa useimmissa tilanteissa nauretaan meille itsellemme. Ne ongelmat on meille hyvin samaistuttavia ja näin ollen me tunnetaan syvempää sidettä Akua kohtaan. Me jopa voidaan oppia käsittelemään meidän omia ongelmia Akun kautta, mitä Aku tekisi sen jälkeen, kun on taas käynyt pohjalla. Ja tietysti nousee ylös, näyttää maailmalle keskisormia ja sen jälkeen pyrkii tekemään taas itsestään paremman huomista varten. Aivan oikea asenne. Tietysti myös Mikin kohdalla muistettavasti sen historiallinen merkitys ja ylipäätään miten Mikki siihen aikaan, silloin vanhoissa animaatioissa, oli nimenomaan sellainen aika tavallinen ja hyvin samaistuttava. Esimerkiksi 1930-luvulla laman aikana Mikki kuvailtiin tuon ajan tavan tallaajana, jonka takia monet pystyi resonoida helposti siihen. Sitten taas 1940-luvulla sodan aikana taas Aquankka nosti kovasti suosiotaan, koska se ehkä kuvaili noina vaikeina aikoina enemmän sitä taisteluhenkeä, mitä silloin tarvittiin, silloin piti olla vahvoja. Näin ollen voidaankin sanoa, että nämä molemmat hahmot antoivat tuolloin ihmisille toivoa, mutta eri tavoilla. Akun suosio räjähti jopa niin paljon aikanaan, että sillä alkoi olemaan enemmän lyhyt elokuvia kuin Mikillä. Ja lopulta kun vuosia mentiin eteenpäin ja eteenpäin, Mikki-hiirestä vakiintui se täydellinen Disney-maskotti, jonka elämä on myös täydellistä. Disney tuntuukin antavan Akulle paljon enemmän mahdollisuuksia, kun taas Mikkiä käsitellään suorastaan silkkihansikkain. Jokainen asia, mitä Mikki tekee, täytyy olla hyvin tarkkaan laskelmoitavissa. Mikki on vähän niin kuin se pelimaailman Super Mario. Mario on myös niin iso maskotti sekä keulakuva, että olisi vaikea kuvitella Nintendon tekevän sen isompia riskejä tuon hahmon kanssa. Joten kai sitten Luigia voisi jossain määrin pitää Aquankkana. Ei ehkä ihan niinkään, mutta ymmärrätte varmaan. Joka tapauksessa, kai se mitä mä yritän tässä mongerruksessa sanoa, on se, että Aku on kaiken ikäisille pidettävä hahmo. Lapsia naurattaisi sen toheilointi ja raivoaminen, ja aikuiset taas kokee eri tapaan yhteyttä Akuun, esimerkiksi vanhemmuuden tai arjen kulmasta. Nämä molemmat Disney-maskotit on olleet aivan äärimmäisen tärkeässä roolissa sen suhteen, että Disneystä ylipäätään nousi niin valtavan suuri laitos tänä päivänä. Ja ehkä kaikista käsittämättömintä tässä kaikessa on se, että nämä hahmot on vielä tänä päivänäkin täysin yhtä relevantteja kuin ennen vanhaan. Aquankkakin taitaa olla tyyliin, olisiko se 86 vuotta vanha, Mikki hivenen vanhempi, ja vieläkin me jaksetaan innostaa uudelleen ja uudelleen näistä hahmoista. Se on hyvin kunnioitettavaa ja upeeta. Toivottavasti Mikki ja Aku ei häviä koskaan. Jori, tässä oli tämmönen lyhyt paketti tällä kertaa, mutta mitä mieltä te ootte? Kumpi näistä Disneyn keulakuvista on parempi? Miksi sä päädyit siihen valintaan ja tuleeko ylipäätään mieleen jotain lisättävää tähän aiheeseen? Kerro kommenteissa ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Nähdään!